ensi viikonloppuna, eli 13. ja 14. heinäkuuta 2024, on GoFest Global 2024. Tämä tulee olemaan tämän vuoden paras Pokemon Go-eventti, ja sä et todellakaan halua missata tätä. Jos sä haluat kaiken ilon irti GoFestista, niin se tiketti, eli lippu, jolla sä saat käyttöön kaikki mahdolliset bonukset ja muut jutut, mitä GoFestiin liittyy, niin se maksaa 18 euroa, mutta jos sä et halua käyttää niin paljon rahaa tähän peliin, niin se ilmainen GoFesti on myös todella hyvä eventti. GoFestillä voit löytää jopa yli 70 erilaista Pokemonia, ja joillakin Pokemonilla on spesiaaliasuja, joita ei voi muuten saada. Sitten bonukset. Ja aloitetaan niistä bonuksista, jotka on kaikilla pelaajilla. Ihan sama, onko sulla tikettiä vai ei. Luret kestää tunnin. Sitten on Field Researchia, joista saa erilaisia Pokemoneja. Ja kun saatat kuvan sun jostain Pokemonista, niin sä saat jonkun yllätysencounterin. Tässä ei nyt ole mikä se on, mutta se selviää sitten GoFestilla, kun niitä kuvia ottaa. Sitten tiketin ostajien bonukset. Sun Shiny Chance on isompi. Mä en tiedä paljon se on, mutta jos normi Shiny Chance on 1/500, se on niinku se yleisin Shiny Chance, niin mä oletan, että tää on joku 100 tai jotain. Koska se ei ole ikinä ollut sama kuin Community Days, joka on 1/25. Mutta se on kuitenkin hyvä Shiny Chance. Ja se eventti on todella pitkä, se kestää 2 päivää. Ja molempina päivinä sen 8 tuntia, jos mä laskin oikein. Sitten sä voit tehdä 6 special tradea, molempina päivinä siis, eli yhteensä 12. Sitten jokaiselle habitatille, eli tällaiselle erilaiselle tunnille, mikä GoFestin aikana on, niin näille tunneille on omat Collection Challenget, ja Collection Challenget tekemällä sä saat Elite Collector-merkkiä tehtyä, ja niistähän tulee tietenkin myös hyviä palkintoja. Sitten kumpanakin päivänä 9 ilmaista pässiä sen normipässin lisäksi mä olettaisin. Eli olisiko 10 pässiä siis molemmille päivillä. Ja special, eli jotenkin erilaisia 7-kilsasia. En tiedä sitten mitä niistä tulee. Sä saat myös special researchin, josta tulee Marshadow. Ja mä oletan, että jos sä oot pelannut Madridin tai missä se Japanin GoFesti olikaan. Ja sitten mikä se, oliko New Yorkissa nyt. Jos sä oot jo saanut Marshadowin niistä, niin mä oletan, että sä et saa uutta. Mutta sä varmaan saat kuitenkin tehtävät, josta tulee sitten muita palkintoja. Joo, tässä itse asiassa lukeekin just se, että sä saat vaan yhden. Sitten, niin kuin aina GoFestillä, niin tää Global Challenge Arena on takaisin. Eli kaikki ticket holderit ympäri maailmaa tekee tällaisia tehtäviä. Esim. Heittäkää 5 miljoonaa naisheittoa, niin sit tulee joku bonus. Ne oikeastaan näin se tunnin. Sitten pitää tehdä se tehtävä ja sit saa sen bonuksen sen lopputunniksi. Ihan hyviä bonuksia yleensä. Ja Yangmon Shiny julkaistaan nyt kaikkialla. Mä en oo varma, onko sitä voinut muilla GoFestillä saada, mutta nyt ainakin kaikki saa sen, jos sattuu sen löytämään siis tietenkin. Espeon ja Umbreon tollasilla hienoilla huiveilla. Joo, kai ne on huiveja. Sitten on jotain partyhommia ja routehommia. Molemmat on aika epäkäytännöllisiä mekaniikkoja. Koska routet sun pitää kulkea se tietty reitti ja partysysteemit sun pitää koko ajan valita sitä uutta tehtävää niin. Mutta niitäkin kannattaa sit pelata, jos haluaa. Routata löytyy Ducklet, Emolga ja Crabraveler. Et jos niitä haluaa, niin sit pitää mennä routeen. Tai en tiedä löytyykö niitä muuten, mutta päästään kohta niihin pokemoneihin, mitä löytyy. Joo, eli tosiaan tunnin välein vaihtuu aina, mitä Pokemonia löytyy. Ja mä en tiedä, tuleeko nämä tässä samassa järjestyksessä kaikkialla nämä tunnit, vai vaihteleeko ne sitten, että mikä on ensin ja mikä toisena ja niin edelleen. Mutta tässä meillä on nyt ainakin ensimmäisenä Dawn Meadow. Sieltä löytyy Pidgeu, Suncrown Pikachu, Hoothoot, Hoppip, Girafarig, Vingull, Snivy, Kottoneen, Ducklet, Ferroseed, Oxev, Galarian, Stunfisk, Heatmor ja Inkei. Ja näistä Galarian Stunfisk on hyvä Great Leagueassa. Vingull on hyvä Great Leagueassa. Kai Hoppipilki jotain tekee. Pidgeul on mega. Toi Suncrown Pikachu on tän eventin eksklusiivinen monni, niin niitä kannattaa niitä kenata. Kai Ferroseedillekin tekee jotain Great Leagueassa. Näistä muista mä en nyt oikein osaa sanoa. Ja näillä kaikilla on Shiny-mahdollisuus, joten sä voit ainakin Shiny-huntata, vaikka kenellä tekisi mitään missään muussa. Toinen habitatti on Shining Day. Silloin löytyy Charmander, Dratini, Sunkern, Dunsparce, Hisuian Sneasel, Roselia, Solrock, Helioptile, Turunt, Dedenne, Yangus, Pomantis ja Yangmoo. Ja näistä ainakin Charmander, Dratini. Tässä on itse asiassa aika monta hyvää, millä tekee raideissa ja PvP:ssä. Joten tää on aika hyvä tunti. Ja se Yangmoo löytyy silloin, niin sä voit saada sen shinina. Sitten meillä on Creeping Dusk Habitat. Silloin löytyy Mooncrown Pikachu, Eevee, Pinarak, Volbeat, Illumise, Kiple, Venipede, Emolga, Litwick, Golett, Durant, Espur, Phantump ja Krubbin. Ja jälleen kerran kaikki voi olla shineja. Tässäkin on aika monta hyvää
Raidimonnia, niin kuin toi Litwick. Eevee on tietenkin myös hyvä, siitä saa tehtyä vaikka mitä. Ja Fantump ja Grubbin on hyviä Great Leaguean. Kiblet on tietenkin aina hyvä, jos ei ole Completedena niitä saanut. Ja joo, ihan hyvä tunti tämäkin. Ja seuraava habitatti on Darkest Night. Silloin löytyy Alohan Rattata, Gligar, Sneasel, Teddiursa, Mudkip, Karbanha, Lunatown, Deino, Binnacle, Amara, Carbink, Crab, Raveler ja Morelul. Ja Morelullista tosiaan tulee enemmän dustia, joten niitä kannattaa kerätä. Gligar on hyvä Great Leaguean, Mudkip on hyvä kaikessa, Deinokin on hyvä monni ja Carbink on tosi hyvä Great Leaguean. Ja tosi harvinainen, niin nyt on hyvä tilaisuus kerätä sille kändejä. Tämäkin vaikuttaa hyvältä tunnilta. Ja sit kaikki nämä Pokemonit, mitä mä äsken luettelin, tulee löytymään toisen päivän aikana koko ajan. Eli jos missasit jonkun Pokemonin ekana päivänä, koska et ehtinyt pelata tuntia, tai mikä ikinä onkaan syy, niin toisena päivänä sä voit löytää ne kaikki. Tai jos muuten vaan haluat kerätä niitä lisää. Sitten ticket holdereiden Incense Encounterit. Ensimmäinen encounter on Unown, ja kirjaimet ovat seuraavat. A, D, G, H, I, N, T ja Y. Ja tosiaan nämä tulee sanoista day ja night, koska tää on Sun ja Moon pelien pohjalta tämä GoFestin teema. Eli tossa on tosiaan ihan hyvin erilaisia unouneja, joten jos niitä ei vielä ole, niin nyt on hyvä tilaisuus kerätä ne deksiin. Ja tosiaan nämä Umbreon ja Espeon näillä huiveilla tulee myös Incenseen. Sitten Incenseen tulee myös eri Pokemonia eri habitateilla. Dovrimeadow habitatilla tulee Maractusta, joten jos Maractusta ei vielä ole, kun sehän on joku regionaali eksklusiivi, mä en tiedä missä se on, mutta sen saa silloin. Shining Day habitatilla tulee Corsola, se on myös regionaali eksklusiivi, en muista missä se käy. Creeping Dusk habitatilla saa Rockruffia. Mä oletan, että sen voisi ehkä evolvata sit Duskformiksi ton tunnin aikana, olisiko mahdollista. Se olisi ihan siistiä, jos pystys. Tää ei todellakaan ole mitään tietoa, mä vaan ajattelin, että se olisi kiva. Joten älkää menkää evolvaamaan ja sitten ihmetellä, kun siitä ei tule. Ja Darkest Night aikana löytyy Vullabyä. Se on näistä varmaan kaikkein turhin. Se on hyvä Great Leagueas ja Ultra Leagueas vissiin, mutta no joo, ehkä silloin hyötyy. Sitten ne raidit. Ja nämä raidit on samat molempina päivinä. Ykkösen raideissa Moon ja Sun, Crown, Pikachu sekä Yangmoo. Kolmosen raideissa Espeon ja Umbreon noilla huiveilla. Ja viiden tähden raidit ovat tällä kertaa kaikki Ultra Beast raideja, eli wormholeja. Ja niistä voi löytyä kaikki ultrapedot, jotka mä luettelen nyt. Nihilego, Buzzwole, Feromousa, Xurkitrae, Celesteela, Kartana, Kuzlord, Necrozma, Stakastaka ja Blacephalon. Eli jos sulta puuttuu joku ultrapeto, niin nyt on tosi hyvä tilaisuus saada se. Ja Necrozma on uusi. Ja raidit on mun tietäkseni kaikille pelaajille samat. Jos sä et vaan ole ostanut tikettiä, niin sä et saa niitä ilmaisia passeja. Mutta sä pystyt saamaan hyvin näitä raideja. Ja seuraavaksi kaikki uudet shinit. Yangmoo on nyt ekaa kertaa shininä tässä pelissä. Se ei tosiaan ole ollut aikaisemmilla GoFestillä vielä. Mutta nämä seuraavat on vissinkin ollut jo aikaisemmilla GoFestillä. Emolga, Crabrawler, sen toinen muoto Crabominable, Ducklet ja Swanna. Sekä ultrapedoista Buzzwole, Feromousa, Xurkitrae ja Necrozma. Ja nyt kun tätä katsoo, niin eikö Xurkitraella ole ollut jo shiny? Ei vissi. Joka tapauksessa näitä shinyä voi löytää, sekä kaikki muut Pokemonit vissiin voi olla shinyä, mitä mä oon luetellut. Korjatkaa kommenteissa, jos joku Pokemon ei voi olla shiny. Sitten täällä on kaiken maailman vaatteita pelihahmolle, joihin en ehkä käyttäisi rahaa, koska ne on vaan koristeita. Mieluummin ostaa vaikka bagitilaa tai lakiegeä. Mutta tässä on tämän vuoden GoFesti. Ja kaikki tämä tieto löytyy leakduck.com-nimiseltä sivustolta. Se on hyvä sivusto, jos haluaa tietää, mitä eventtejä on tulossa, milloin ja mitä niihin kuuluu. Mä en kuitenkaan joka eventistä tällaista videota ala tekemään. Tämmönen tosiaan on tämän vuoden GoFest Global. Älkää missatko, jos vaan mahdollista. Tää tulee olemaan ihan mahtava eventti. Mä en tiedä, mä tästä mitään pelivideota, mutta se nähdään sit GoFestin jälkeen, että teinkö mä sellaista. Älkää odottako mitään. Me nähdään seuraavassa videossa. Hyvää shiny-tuuria GoFestille. Pitäkää hauskaa. Hei hei.